Terve taas. Täällä on tubettaja Pyry Salmela. Rekkaspotosvideot jatkuu keväällä, kun lumet on sulanut sieltä rekkaspotossillalta. Niitä rekkaspotosvideoita tulee niiden vaihdoksien sillalta varmaan eniten, kun siellä oli mainittu hyvä rekkaspottosilta, tai oikeastaan moniakin hyviä spottosiltoja. Ja siinä samalla sillalla junarata, jos oikein hyvin käy, juna voi mennä siitä sillä alta ohi ja hyvällä tuurilla voi sitten töötätä, mutta rekasta tööttää aina. Se on semmoinen hyvä harrastus, että spottaa rekkoja tälleen. Ja sitten kun rekka tulee, näyttää sitä merkkiä. Ja sitten on ollut aika harvina, tai on tullut oikeastaan useinkin hyviä torveja. Silloin viime vuonna, kun mä olin tuossa vanhalla ABC-sillalla, tuli kungas vastaan. Ja sitten vaihdoksessa sillalla voi tulla vaikka minkä firman rekkoja. Voi tulla aika montakin rekkaa siinä samalla spottauspäivällä. Mutta mä julkaisin tätä videota sitten, kun minä kerkeän.